Tämän hetken suuri tavoite on Kuuren Deaflympicsit Tokiossa. Tavoite on Tokion Deaflympics ja siellä menestyä sekä suunnistuksessa että yleisurheilussa. My goal is Tokyo. Tokio vuonna 2025. Tavoitteena tuoda mitali kotiin. Se reitti sinne on eka päästä EM-kisoihin, mistä päästä MM-kisoihin, mistä päästä Deaflympicseihin. No, joukkueen kunnossa. Voi olla, että olisi hyvä saada vähän lisää pelaajia, mutta tärkein, suurin resurssi on raha, mitä me tarvitaan. Ei rahankeruu. Yhteistyökumppaneita ja heidän tuki on todella iso, että saadaan pelaajien omavastuuta pienemmäksi. Mä kerään oikeita ihmisiä mun ympärillä. Aito juoksuosaamista Suomen terävimmältä huipulta. Joukkueesta, Mamboista voin sanoa sen verran, että meillä on tavoitteena saada mahdollisimman hyvä joukkuehenki rakennettua ja pärjätä turnauksissa. No, musta tuntuu kuurona urheilijana, että se on tosi hieno asia, että on samanhenkisiä kavereita, pystytään kommunikaatiotaustojen takia kommunikoimaan hyvin ja tulee semmoinen tasavertainen olo. Vertaan sitten taas, kun on kuulevien urheilijoiden kanssa, niin usein jää vähän ulkopuoliseksi, kun en kuule kaikkea, mitä sanotaan. Siinä on tulkkaus vielä välissä, niin usein jää asioista vähän jälkeen. Kuuluvammaisten urheilijoiden kanssa tuntuu, että ollaan oikeasti samalla viivalla. Se antaa ihan mielettömän positiivisen fiiliksen, että on tämmöinen yhteisö olemassa. Kuureen yhteisö merkitsee mulle yhteisöllisyyttä ja kaikilla on täällä sama kieli ja samanlainen tausta, että on kuulovammaisia ja sitten on vähän huonokuuloisia, niin täällä on yhteinen hyvä henki ja viittomakieltä käytetään paljon ja sitten jätkät opettaa mulle paljon täällä näin ja itse en osaa sitä jo kauhean hyvin vielä, mutta kyllä tästä eteenpäin pääsee. Meillä on Road to Deaflympics käynnissä ensi syksynä Tokiossa. Sinne tavoitellaan menestystä.